24-vuotias keskikenttäpelaaja Nikola Vuksanovitskaan ole, jonka selkämyksessä Vuksanovitsilla puolestaan numero 6. MP keskittää palloa sinne boksiin, niin sinne nousee hyvin Epukka. Kerbinen pääsee laukkomaan ja siinä pääsee sitten Akatemian maalivahti Johannes Viitala torjuntatehtäviin. Sieltä kulma liikkeelle, sillä MP-pelaaja kaatuu myöskin boksin sisällä. Sisimman pitää siinä huolen, että pallo puretaan omasta laatikosta ulos tuon erikoistilanteen jälkeen. Kuitenkin siellä vielä miestä todella paljon boksissa. Oskar Pihlaja vasemman jalan laukaus, ei mene paljon takakulmasta ohi. Ja totta kai tässä jännitysaspekti on, kuka päättää sen SJK Akatemian 8 ottelun kestävän piinan. Tässä nähdään tämä Pihlajan. Siinä kuitenkin Mutsipa Abdu ja Sami, ei suinkaan Sami Vuori, vaan Werner hyvin pelaa kaksikkona yhteen. Jalo haastaa siellä vasemmalla laidalla 16 kulmauksesta. Ihan hyvänoloinen laukkaus. Se ei ihan tarpeeksi nopeasti laskeudu. Se menee lopulta Urosen vartioman maalin yli. Mutta kun 10 minuuttia täyttyy, niin kyllä tässä Akatemia on peli aloittanut ihan pirteästi, ollut aloitteellisempi. Verkkaisella syötöllä keskelle. Kangaskokko toimii linkkinä, että pallo saadaan Jalolle. Nyt sitten Akatemia hyökkää hyvän näköisesti. Taavi Kangaskokolla vetopaikka. Kangaskokko, mutta Uronen tämän tilanteen torjuu. Numero 22 siinä vastakkain. Kangaskokko laukoo ja MP maalivahti 2-2. Jonne Uronen nollaa tämän tilanteen. Ja Laiho nostoa boksiin. Traore pääsee siinä puskemaan ja sitten lähtee nopea Viitalan avaus Usumane Jalolle tämän erikoistilanteen jälkeen. Nyt Akatemia counter attack ja vastahyökkäys siis Jalon. Melko lerppulaukaus lopulta. Voima puuttuu kyllä takaa täysi. Sitten loppuu vähän ajatus kesken. Pihlaja aika lailla vailla tatseja tänään, mutta nyt pääsee ohittamaan sinne Traoren. Pitää vielä hyökkäyksen käynnissä. Hyvä syöttö nyt tulee Bulgakoville. Bulgakov vasemman jalan laukaus ja onpa hyvä Urosen torjunta. Pihlaja tekee hyvän esityön tässä hyökkäyksessä. Petaa tuon paikan Bulgakoville. Bulgakovin vasuri. Aika paljon tyhjää tilaa nyt edessä ja Werner täyttää tämän. Sitten lähtee keskitys Traore päineen väliin. Kuinkahan mones katko Traorelle tähän peliin. Mutta nyt pakottaa Akatemia MP:n ahtaalle. Nyt on paikka, sieltä pistetään pallo tolpan kautta maaliviivaa pitkin ohi maalin. Ja kyllä se kurimus on aikamoinen nyt Akatemialla. Pihlaja todella lähellä päättää pitkä maaliton piina siten, että se ei maaliviivaa ylitä. Mikä on sitten MP-vastaus tästä vastahyökkäyksestä? Wernerillä pitää kiirettä ja miljoonaa tulee omiin siinä Westerback ja muukin Akatemia miehistä. Päästäänkö sieltä laukomaan pienestä kulmasta? Päästään kyllä. Viitala torjuu etukulmasta ja nyt puolestaan MP:n kulmapotku. MP-joukkue ja maalivahti Uronen etunenässä saa siinä huokaista ja helpotuksesta. Nyt sitten MP:n kulma Laiho. Vasemman jalan laukaus kimmokkeen kautta pallo rimaa sitten toisessa päässä kenttää. Nyt alkaa tässä ottelussa tapahtua. Hyvin lähellä on puolestaan MP:n johtomaali. Mutta nyt sitten maali tolpat toisessa päässä kenttää maalivahdin parhaana kaverina. Salmi Vuori. Lehto. Lehdon avaus epäonnistuu. Nyt on paikka sitten Samson Epukalla. Epuka pääseekö laukomaan? Pääsee kyllä. Puolittainen Viitalan torjunta. Pallo vielä pyörii MP kannalta hyvin siellä boksissa. Tässä tämä Samson Epukan paikka. Lehto siinä kyllä erinomaisesti paikkaa tuon oman erheensä. Liukuu siinä määrin, että vaikeuttaa tuota Epukan rynnistystä kohti Akatemian maalia. Nyt sitten Piiroinen pääsee harppamaan boksiin. Takaviistoon syöttö. Siitäkö se tulee? Ja kyllä tulee!
Tämä piina kesti 8 kokonaista jalkapallo-ottelua ja 78 minuuttia päälle ja SIK Akatemia iskee pitkästä aikaa ykkösliigassa maalin ja Mutsipa ja Abdu saa kunnian sitten päättää tämän piinan. SIK Akatemia siirtyy tässä ottelussa nyt 1-0 johtoon. Se lähtee tästä MP:n oman pään avauksesta Laiholta, kyllä aika naivi syöttö. Hänen kiinteellään nimenomaan Oskari Raiski. Traore tosi paikkaa jopa laukoa, keskitykseen päätyy. Riskitasot alhaalla, sinne Viitala tuikkaa pallon oman maalinsa yli ja MP:n kulmat jatkuvat. Ja välimiesten kulmasta. Kaukovaukausyritys. Siihen ei Viitala laita näppejään väliin. Sieltä lähtee laukaus, erinomainen Viitalan torjunta, se tulee sieltä pelaajaruuhkan takaa. Oliko se MP viimeinen tilanne? Ei ole! SIK Akatemian pelaajat viittelöivät rikkeen perään. Rikettä siinä ei nähdä ja MP tulee tasoihin. Kapteeni Lehto sitä tilannetta vielä käy läpi tässä näin. Sieltä keskitys, sieltä päästään puskemaan. Viitala, hieno torjunta aivan sieltä tolpan juuresta. Kyllä MP tästä haluaa vielä voittomaalin tehdä. Tai takaviistoon Tervaniemelle. Sitten lähtee keskitys kohti Sisimaa takaviistoon, mutta sieltä on soinut Ropposen pilli. Westerbacka ohittaa siinä vastustajoukkueen pelaaja, nostaa vielä Akatemian hyökkäystä. Akatemiakin haluaa tästä sen voittomaalin tehdä. Mutsipa ja Abdu. Hyvä nousu, mutta viimeinen veto sitten kilpistyy pinkkipaitoihin. Vielä Akatemialle kulma. Lorenzo Maukot puskee. Tämä on samalla ottelun viimeinen tilanne ja Akseli Ropponen vislaisee tämän ottelun päättyneeksi. Tasatulos 1-1. Akatemian johtoasemaa ei pitänyt loppuun saakka. Akatemia kuitenkin onnistuu pitkään piinanneen maalittoman putken päättämään.